Underworld Sleeping Society is the best band in the world. Applaud, palala, applaud, Underworld Sleeping Society is the best band in the world. No me ollaan Underworld Sleeping Society-orkesteri Helsingistä. Missäs me ollaan? Moskovassa. Me ollaan junassa. Okei. Pikajuna, idän pikajunassa. Yes. Kohti entisen Neuvostoliiton pääkaupunkiin Moskovaa ollaan matkaamassa. Ja mitä me ollaan menossa tekemään? tämmönen ikään kuin tapahtuma. Helsinki. News from Helsinki. Nyt voi mennä takaisin. Ilta tuolla tämmöisellä Ikra-klubilla. Sinne mennään ja huomenna illalla siellä olisi tarkoitus soittaa musiikkia. Ketä kaikkia bändejä siellä esiintyy? Siellä esiintyy me ja Alamaailman Vasarat ja Bleak ja mikä se yksi vielä? Eternal Erection ja Eternal Erection. Terve. Käydäs kattoo ketä tosta hytistä löytyy. No niin, ketäs täällä on? No, mä oon Olli, tervehdys. Me ollaan olemisen asialla. Mä oon Tomi. Ketäs siellä puolella istuu? Jussi. Sampo ei puhu omasta puolestaan, mutta se on täällä kuitenkin. Mitäs tapahtui? No siis ei mitään käsitystä. Meidän palvelija tai mikä toi nyt on toi vaunuemäntä päräytti nyt tämmöset jotkut laput meille kouraan, mikä on tämän Neuvostoliiton kielellä kirjoitettu. Laitais vähän valoon tonne noin. Tänne valoon. Joo. Että täällä on nyt tämmöstä ihan ulkomaan kieltä ja ei olekaan mitään englantia tai saatikka suomea, että en tiedä nyt sitten mitään tähän pitäisi suhtautua. Kertokaa mitä Underwater Sleeping Society duunailee kesällä nyt tässä sitten. Viikonloppuina mennään erilaisille festivaaleille juomaan pussikaljaa. Ehkä soittamaan myös. Joo, muun muassa Seinäjoen provinssirokkia ja Rovaniemen rokkia. Mitä noita nyt on? Lähes joka viikonloppu ollaan erilaisissa paikkakunnissa kännissä. Tää keväthän on ollut varmaan kaikille meille aika yllätyksellinen. Tai loppujen lopuksi kuitenkin yllätys, kuinka paljon niitä keikkoja on ollut ja kuinka paljon on niin joutunut matkustamaan sillä. Mä luulen, että se on kuitenkin yllättänyt kaikki jollain tavalla. Mikä VR oli jotain sekoillut Toni tässä meidän junajutussa, niin semmoista mä vaan halusin kysyä, että miten Toni tässä on näin käynyt? 3 VR-virkailijaa oli kattonut liput läpi. Ja sitten kun mä katoin liput, niin niissä luki, että menomatka on 22.50 Moskovasta Helsinkiin. Aiheutti aikamoista säätämistä. Uusi levy All Other Lights Go Out meni albumilistan sijalle 13. Nyt se tuntui? Ihan tosi hyvältä silleen, että ei periaatteessa uskonut, että tällaisella musiikilla pääsisi ikinä albumilistalle. Se oli tosi hieno juttu, että se tuli kuin salama kirkkaalta taivaalta, Out of the Blues. Crazy world. Lähdekö pulloon puoleksi? Niin. Joo, mutta Milläs mielin odotat Venäjää? Entisten sosiaalisten neuvostotasavaltojen liittoa? Ihan mielenkiinnolla, että en ole koskaan käynyt. Ihan tosi innoissani. Mitkä on ne 3 asiaa, mitä sä odotat, että sä löydät, kun saavut Venäjälle? Borssikeitto. Punainen tori. Lenin. Kommunismin henki. Mitä terveisiä ajattelet jättää Leninille? Jos pääset niin sanotusti katsekontaktiin miehen kanssa. Rest in peace. Aivan. Sieltä se tulee. One blini. Yksi blini. Blini, kaikenlaista bliniä. Mikä on toinen? Kaviar, liha. Pietari. 3. päivä huhtikuuta 2007. Pietari esittäytyy ulkona. Ollaan nautittu hieman pihviä ja vodkaa, olutta. Mitä näitä nyt on? Pidetty vähän hauskaa tuolla ravintolavaunussa. Uskomatonta.
Missä me ollaan? Missä ollaan? Mikä tää tyhjää se kuulostaa? Onko meidän tuolla? Mitä se voi tehdä? Toi on hyvä. 146. Tuliko hyvä? Ei pidä ottaa se ilman salamaa. Ilman salamaa. Ei vie. Vittu tää kamera rupes jumittaa. Painaa sitä nappia! No niin, nyt. Estää liian pitkään. Vittumainen lauma hippei paratti Pietarin asemalle yhtäkkiä kännissä. Mitä täällä tapahtuu? En tiedä. 5 minuuttia aikaa. Toivottavasti kukaan ei jää pois tästä junasta. Ahista. Vittu. En on muuten tulos. Oh shit. Tomi lähti taas omille teille. Kaikki. Yes. Москва? Yes? У вас этот. Yes. А какой? Какой? Группа какая? Joo. Ними группа. Underwater Sleeping Society. Finnish rock group. Финиш. Very good. Very good. А Very good так thing. это. А вы где это? Пайка Москва. Ikra Club. Mida? Ikra Club. Игра клуб. Игра клуб. Ikra Club, yeah. It's a somewhat famous nightclub in Moscow, I think. One day. Just one day, yeah. It's an event called News from Helsinki. Moskova. Aamulla kello on paikallista aikaa noin 8 vai 9, puoli 9. Tässä sitä nyt ollaan, perkele. Tietty alakulo värittää koko niinku, tätä kaupunkia infrastruktuuria. Arvoa mistä johtuu, Tami? Kesken jääneitä. Krapula. Sulla on huono omatunto niistä laseista, mitä yritit varastaa. Ilta meni ihan ok. Oltiin ravintolavaunussa. Nautittiin virvokkeita. Nukkumaan joskus 2-3 aikaa ilmeisesti. Joo. Ja tossa sitten nukuttiin. Nyt on aamu. Olo on korkeintaan keskinkertainen. Täällä on nämä muut hipit. Kaikki näyttää aivan vaan kirjalla tuulella. Tämmöstä on aamuisin. Nyt mennään tonne linja-autoa kohti. Tuo on joku tollainen mimmi on täällä. Se johtaa meitä. Ilmeisesti toi punainen linja-auto on se, mihin suunnataan. En tiedä. Aika moista. 30 musicians here. So please check your neighbors, please check that everyone from your band is here on this bus to make sure that we haven't left anyone on board the train. Onks Öyhtären? SNS Okko. Kaikki. Öyhtis Likulla huudet. Öyhtis on tossa. Neitsellä kaikki. Eikä huoli. Mä en oo. Everything's alright forever. Olisiko kaikki paikalla? Pitää huolehtia isossa maailmassa isoista ystävistä. Ai joo. Me mennään siihen kahden tähän kanssa. Yhden tähän. Pytinki. Meidän huone on tuolla ylimmässä kerroksessa 14 vasemmalta lukien. Meikö keskellä tätä kaarta? Joo, sieltä on ihan hyvät näkymät. Sieltä on hyvä heittää TV alas. Joo. Päiväkirjamerkintä. Hotelli Kosmos. 3. päivä huhtikuuta 2007. Tomi Tiittanen, Underwater Sleeping Society. On aika käsittämätön hotelli kyllä. Tuolla oli siis, mä en ole ikinä nähnyt parkissa limusiineja tuolla ulkopuolella. Sitten tää paikka oli kuitenkin semmonen ruskea torni, hyvin semmonen neuvostohenkinen. Sitten kun tulee sisälle, niin on vähän kuin olisi lentoaseman taksi. Päiväkirjamerkintä Cosmos Hotel Moskova 3. huhtikuuta. Okko Nieminen, Underwater Sleeping Society. Moskova on kiva paikka ja Kosmos on iso hotelli. Kat. Tomi, mikä meininki? Ihan hyvä meininki. Mä ajattelin käydä ostamaan tämän kokoisen maatuskan tuolla. Se pitäisi ottaa ihan selkeästi nyt kameran linssiin ne maatuskat. Mikäs maatuska, jonka sisällä on uusia mummoja. Mitä täällä tapahtuu? No en mä tiedä, ihmiset jumittaa. Nyt odotetaan 2 tuntia, että päästään hotellihuoneeseen. Mä käyn vähän tuolla vittuilla näillä vartilla. Ei vittu, ei se varmaan anna mun kuvaa, en mä uskalla mennä. Hyvä. No, mitä Olli on mieltä?
No, mua ihmetyttää se, että kaikki välkkyy täällä. Esimerkiksi tuolla, katsokaa tuota pöytää. Ei tää mikään perhana niissä. Teillä kuulemma pöytä välkkyy täällä. Kyllä. Joo, aika moista. Mä oon kuullut vähän juttua, että sulla on ollut vähän huono olo tässä aamulla. Ja se on paranemaan päin koko ajan kuitenkin. Eli ei vieläkään kauhean hyvä? Ei se vielä ole. Mä ootan, että mä saan aamiaista, joka nyt on viipynyt hetken aikaa tässä. Mitä sä aiot syödä aamiaisiksi? Bekonia munille. Oho. Tomi ostaa tuolla maatuskoja. Tomi katosi tonne maatuskakauppaan äsken. Katsotaan mikä meininki. Ei näy enää ketään. Jos ei halua huvittaa itsensä matkamuistoilla, niin täällä on mahdollisuus uhkapeliin. Eli täällä on niinku aikamoinen liuta erilaisia automaatteja, mihin voi työntää kopekoita. This is great. Siis täällä on ihaa, joka menee tiikerin sisään, joka on nallepuhin sisässä. Ja sitten täällä on näitä traditionaalisia maatuskoita, autoja. Mä haaveilin jotain tällaista. This is 2 layers. How many layers? 8. 8. 8. Okei. Mä luulen, että nää lähtee mukaan. I love underwater sleeping society. Yeah? Noniin, täällä on nyt jotain tämmöstä turistimeininkiä. Koruja myydään. Meikä on myynnissä näköjään ite. Huhhuh. Ihan. Oi vitsi, aika siisti. Yes. Henkka, mikä sun rooli tässä yhteydessä niinku on? Sound musician. Mikä? Mä voin sanoa. Henkka katsoo, että kitarat ei tule liian kovaa. Se on, koska mä soittaa niin vitu huonosti, että sitä kukaan. Sound engineer extraordinaire. Underwater sleeping society. Guitar killer. Guitar thriller. Okko. No. Underwater sleeping society. Tomi. Underwater sleeping society. Olavi. Underwater sleeping society. Me lähdetään tsekkaamaan paikallista kulttuuritarjontaa tuonne Punaiselle torille tossa. Nyt on kamaa, nyt on varastettua tavaraa, löytyy Leviksen farkkuja, puhelinta, maapiskoja, ihan vai onko se piraattikamaa? Kyllä. Ja pitää taskusta huolta, koska kohta toi sun kamerakin on piraattikamaa. Ne vaihtaa sulle pelkät kuoret käteen. Специализированная выставка – это туризм в России. С 19 по 20 июня будет работать 12-я международная специализированная торгово-промышленная выставка «Пекарня, макароны, интерслады». Ei voi verrata mihinkään missä on. Tää tunnelma on aika niinku kuumottava väli. Noniin, ollaan Moskovan metrossa. Katoin just 2 päivää ennen kuin lähdettiin, niin YouTubessa oli semmonen kuumottava videopätkä, missä oli valvontakameran kuvaus 20 sekkaa. Kuvas kun jengi raavas portaat ylös ja laituri räjähteli pommeja. Joo, ota tonne pian. Tonne. Käännä. Yes. Yeah! Moskova. Senaatin tori, Helsinki. Hyvinkää. Yeah. Aikamoinen Lenin. meininki. Я люблю спящее под водой общество. Это лучшая группа на свете. Yes, siellä se on. Puhuttiin just tästä, että pitäisikö meidän varastaa sen päästäis Amerikan uutisiin. Mut meillä tultaisi telotettaisiin ennen sitä, kun me päästäisiin siihen pään äärelle.
Terveisiä Moskovasta, Pois TV:n katsojille. Bleak, Moskova, hyvä meininki. Keikkailun aikaa tuossa vielä useita hetkiä. Tämä on hauskaa. Ja kalet on jo juotu. Kalet on juotu. Sitä saa lisää. Me muuten varastetaan tääkin kamera poiselta. Taas. Binit and blinit. This week I have been mostly eating yogurt. Shouldn't you be already sleeping? Almaailman vasarat esittää biisin Eipien eipä. Noniin, täällä ollaan nyt Ikran takahuoneella. Kuten huomaatte, seinät on kiinakaaliväriset. Ja just tässä lopetellaan ruokailua. Tai en mä tiedä. Jotkut lopettelee, jotkut aloittelee. Näinhän nämä asiat menee. Tänne päin. Oliko hyvää ruokaa? Helvetin hyvä. What's gonna happen? Lydia! Access! No! No access! Access down! Ei me varmaan päästä nyt tonne takahuoneelle. Toni! Voitko sä sanoa tuolle turvamiehelle, että päästään nyt sisään? Saatana! No, nyt se pitäisi olla. Full access! Kiitos. No niin, eli tänne vaan. Noniin. Eli täällä oli ruokaa. On hyvin niinku tällainen asia tässä. Sitä ei enää oo. Erittäin hyvää rosolia, sitten tommosia jotain kääryleitä, röstiperunoita, kukkakaali, mitä kaikkea. Kasviskeittoa. Mistä sä sen sait? Omella paskia. Joo. Ja kaljat on juotu, toivottavasti kohta saadaan lisää. Ei kai tässä vittuikaan. Pitäisikö käydä tuolla? Tuuppa tänne. Kiitos. No problem. Kuten voidaan päätellä, tää klubi on aikamoinen paikka. Siinä amerikkalaiset vallottaa kuuta juuri. En tiedä miksi tää Moskovassa on tuolla täällä. Mennään katsomaan tuo yläkerta, siellä soittaa toiset päätit. Tuo yläkerrassa. Me ja Bleak soitetaan täällä alhaalla. Lopetetaan pikkusen. Missä? Täällä yläkerrassa soittaa Almaan vasarat ja Eternal Erection eli Eternal Erection. No niin, täällä tulee tämmönen levymyyntipöytä ilmeisesti. Kautta paita, kautta mitä kaikkea tässä nyt on. Shitti tarjolla. Levyjä, paitoja. Joo. Se on mukavaa, että on aina jotain pientä matkamuistoa ihmisille, jotka tulee keikoille, niin voi ottaa sitten mukaan. Mun mielestä erittäin niinku viihtyisä oloinen klubi. Tai niinku vitu hyvä meininki. Ja nyt suoraan sanotaan.
Now when I first saw the name of your band, I thought it's like abbreviations USS, like you know something between US and USSR, something between. Mikä fiilis siellä keikasta? Ihan törkeä hyvä. Ihan vitun mahtava paikka. Joo. Vähän siistiä. Hey, Olli has become Russian. What? Olli is now Russian. Led Zeppelin and Olympic Bear, Mishka, Olimpijski Mishka. Now you Siis se on tavallaan antikliimaksi se viimeinen biisi, koska tavallaan ei voi mennä koko ajan vaan ylöspäin, niin sit rauhoitetaan se. Niin, tästä on puhuttu, toi halusi aina jotain silenceja pelkästään viimeiseksi biisiksi. Normaali meininki. Niin. Mutta se on hyvä ottaa, toi jatkaa aina oikeassa. Milloin se on oikeassa? Aika paha. Ei, kyllä. Oliko hyvä meininki tänään? Oli ihan vitun hauskaa, niinku, kyllä, pitkästä aikaa, mutta oli täysin niinku paineeton suoritus, tai ei edes mikään suoritus, vaan niinku sellainen ilolla soitettiin. Oli vähän niinku vanha ajan meininki, tai siis mä mietin, että mistä se johtuu tuo vanha ajan meininki, mutta se johtuu siitä, että kukaan ei tiedä mitään meidän bändistä, sitten menee soittaa ja sitten jotenkin niinku hakee koko ajan, sitten se jotenkin lähti näin, mutta sitten tehtiin antikliimaksi näin. Tosta, mutta sitten vielä vähän. Kiitti Boise oikeesti, mahtava meininki. Ja Heikki Paasonen, tää on kutsu sulle. Toni, ei sitä voida vielä lopettaa, me ollaan menossa vielä junaa tekemään syvää analyysiä, syvää luotaavaa analyysiä kaikista maailman asioista. Ratkaistaan kaikki nälänhätä, sodat, mitä näitä nyt on. Vähän leikkisellä tuulella. Oletko sinä Sampo Matti olevasta kiinnostunut? Noniin, eli me tultiin Moskovaan, me oltiin tuolla juna-asema. Aamulla mentiin bussilla tonne Bahks. Siellä oli meidän hotelli. Sitten me mentiin tonne. Vittu me tuolla tehtiin. Tuolla oli Ikra-klubi, siellä me soitettiin rockia. Tuolla Kyberkäys. Ja sit me palattiin takas tänne. Mistä me lähdettiin junalla sitten jatkaa matkaa takas kohti Suomeen.